Tervehdys! Helsingin keskusta on kuin onkin toipunut alkuviikon luonnon katastrofista. Tänään julistettiin ulkona liikkumiskielto ja huomasitte varmaan, että kaikki maan johtavat mediat seurasivat hetki hetkeltä, miten Helsinkiin satoi lunta. Suuri valkoinen kurittaja iski siis ja tunnelma oli vähän samankaltainen kuin takavuosina Britanniassa, kun lumikaos iski, vaikka maan molemmat lumiaurat olivat liikkeellä ja vieläpä yhtä aikaa. Normaali talvikeli. Keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko keksi, että kun puolustusministeri Antti Kaikkonen jää isyyslomalle, niin energiaministeri Mika Lintilällä ei näiden sähkökriisien kanssa ole sitten riittävästi hommaa, niin Lintilä voisi laittaa vaikka hoitelemaan vasemmalla kädellä näitä puolustusministerin hommia. No, yön yli nukuttuaan ja ehkä hieman autettuna Saarikko tuli sitten kuitenkin siihen tulokseen, että ehkä sitä tämmöisenä aikana puolustusministerillekin voisi jotain pikkupuuhaa löytyä ja näin tuohon tehtävään päätettiin nimittää Mikko Savola. Onnea matkaan! Tässä musiikkitalon vieressä kun ollaan, niin tiedättekin varmaan mikä täällä on tämän hetken suurin hitti. Se on tietenkin viulunsoittaja Hinta katolla. Ja nyt kun varsinainen ongelma on sähköpula, niin voisihan tätä erinomaista ratkaisua sähköhintakatosta laajentaa vähän muillekin alueille, että jos esimerkiksi alkoholista sattuisi tulemaan joulunpyhinä pulaa, niin eiköhän mätkäistä jonkinmoinen oluen hintakatto, niin kyllähän se siitä varmaan sitten kulutus leikkaantuu. Eikä totta? Keskustasta huomautetaan, että Euroopan parlamentin varapuhemiehen paikalta potkut saanut Eeva Kaili on demari, eikä häntä missään nimessä pidä sekoittaa suurin piirtein saman nimiseen Suomen keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtajaan. Haluaisinpa muuten nähdä, kun Eeva Kaili menee suomalaiseen pankkiin avaamaan tiliä ja häneltä kysytään, että oletteko poliittisesti vaikutusvaltainen henkilö. En enää. No, Kailia epäillään lahjuksien otosta eräältä Persianlahden valtiolta ja Korkki TV:n tietojen mukaan tuo Persianlahden valtio olisi sama, jossa muuan Messi tavoittelee sunnuntaina jonkinmoista pokaalia. Eikä siihen muuta voi uran päätteeksi, näin kai voi ajatella, kun toivoa onnea ja menestystä myös sille toiselle osapuolelle. Äiti pojastan kappeat, oi voi, poika laulaa.